Se katsot viinisuositus 2.0 ja mun nimellekin ja nyt aika uuden viinisuosituksen. Alkoon oli jostain syystä ohitse meikäläisen päässyt sniikkaamaan tämmönen portugalilainen viini nimeltä Proeza, joka tulee Portugalista Down viinialueelta, joka on Douron viinialueesta snadisti etelään. Douro oli siis se viinialue, mistä tulee portviinit. Ja tää kyseinen viini sisältää muistaakseni Touriga Nacionalia, mikä on nimenomaan tälle Down-viinialueelle tämmönen tyypillinen viinirypelen laike. Ja sitten Alfoxeiro, mikä on erittäin portugalilainen. Ja sitten Jaén, joka kulkee espanjaksi nimellä Mencia. Eli tämmönen kolmen rypäleen blendi. Poistuu alkosta alle 10G, 9G jotain, joten ei paha hinta. Maistetaan. Tosi tommonen jännä maku itse asiassa. Tuossa tulee toi Jaén eli Mencia aika vahvasti esiin. Sitten tulee semmoista tyypillistä yrttisyyttä siinä maussa. Jopa vähän semmoiseen niinku Pinot Noir henkiseen vähän lihasuuteen ja metsämätäisi tyyliseen, mutta kuitenkin selkeästi tuhdimpi ja täyteläisempi viini. Mutta siis herkullinen tapaus ja alle 10€ mun mielestä on erittäin mukava löytö. Taas Portugali näyttää, että sieltä löytyy hyvää hintalaatuisuuden viineen. Meikä dikkaa Proeza. Tänään tehdään tosta vähän kotitekoisia hampurilaisia ja veikkaan, että menee niitten aika hyvin. Käykää testaamassa Proeza, pistäkää kommenttia alapuolelle. Meikä lähtee ensi viikolla Kroatiaan ja yritän sieltä postata jotain videoa, jos vain mahdollista. Joten ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjessa.